Tervetuloa ensimmäiseen YouTube-videoon, mitä mä oon ikinä kuvannut mun YouTube-kanavalle. Ja tässä on semmonen videoaihe, että me kuvataan video, missä me pelataan peli, mutta me ei saada hiilaa kertakaan. Tää tulee aika kiva haaste, mutta please tilatkaa mun kanavaa. Se olisi erittäin kiva juttu mulle, koska mulla on vielä tavoite, että me saadaan 5 tilaa, mä teen mun setupiesittely. 5 tilaa, niin tulee setupiesittely. Heti kun on 5 tilaa, ja mä koitan tehdä mahdollisimman nopeasti se setupiesittely ja esittelee juttuja, mutta ehkä mä en osaa kertoa, koska no mä en oo mikään koneinsinööri ja niin, mut toivotte supportaatte näitä videoita, oikeesti tykkäätte jostain ees. Siinä on pelaaja, ase, pistooli. Älä sille, älä. Miksi mä sain muuten hirveämmän aseen tähän heti peli alkuun. Ja me ei saada hiilata. Ai niin, mun on sen jo heti oikeesti. Mä oon niin oikeesti paineessa, koska eka video tää on ihan sairaan siistiä. Oho. Kui vitsi. Vähän sekaisin, mä en oo pelannut. Mulla on läpikässä. Tää on päivän eka peli. Mä oon pelannut Fortnite pitkään aikaa. Nyt vaan niinku innostaa. Nyt tulee eka videon semipitkä video kuitenkin, mutta mä en tee mitään tunnin videota ainakaan, mutta 110 seuraa mä teen tunnin video. Joku viikonloppu se on aikaa. Minä olen kiireinen mies. Voi vitsi nyt edes. Kotonakin päässä on vissi niin vaikeeta tässä kyppärissä. Safety, please. No mä venni. Joo, ihan jees. Mennään katosta läpi. Joo. Mä oon heti mennessä tonne. Pitäis käydä ostamaan hiili. Yes, legitisti. Käydä ostaa. Mä eka mietin, että pitäis käydä ostaa hiiliä. Mutta mä olisin, ai niin mä voi ostaa hiili, kun tää ei saa hiilaa. Miksi mä lähtisin muuten näin tämmöiseen paikkaan, koska täällä on pelaajia, jotka voi tappaa mut. Tuo pelaa. 35. Ei vitsi, mä ei osu. Mennään tänne fighteihin mieluummin. Ei mennä tänne. Ne ei ollut niin hyviä pelaajia välttis. Tammutaan. Shockwave moro. Eiku mene! Tää pyvät mulla on Shockwave. Ai niin mä oon loppupeli 47 HP alle. Jos mä tuin reloadin pelaan, niin mulla on 3 elämää käytännössä. Niin voi edes jotain tehdä, mutta mun ei kannata niin paljon puskea. Kyllä mä haluan tästä tulla 5 video. Eikä tappo. Olisiko faita vielä tuollakin? En oo lähtemässä. En mä tiedä, pitäisikö mun koittaa vähän yrittää tuolle näin. Vähän näin tehdä. Näin, vähän näin noin. Joo, en mä yritä. Mene vaan kuteisiin. Tossa on pelaaja. Kato niinku. Mä vedän tää ilmaa. Tää laidaan tässä jossain. Mihin se laidaan? Ja minä tossa. Mä en osu oikeesti yhtäkään shottia. Mun pitäis parantaa mun aimia oikeesti. Joo, eikä semmoseen. Tuolla on pelaa. Arma osui heti ekalle. Osun heti. Ja jäi. Mä oon liekäs. No pakko myöntää, mulla on aika hyvä aimi. Aika. Se lähti karkuun oikeesti. Ei sais ottaa mun kannattaa niinku ottaa grapplereita. Mun grapplereita mä pääsen karkuun. Koska, joo. Koska ei kannata kuolla. Noin patin vielä. Mä käytän nyt niinku movementtia. Mä pääsin eteenpäin. Mut mun kannattaa vaan käyttää silloin kun fightteja, koska niin se on vähän järkevämpi silloin. Että mä vaan niin helposti kuolla. 35 pelaajaa. Alkaa käydä vähän pelottavaksi. Jos mä voitankin tää peli, mä oon oikeesti niin iloinen itsestäni. Muistakaa 5 tilaajaa, niin tulee se tupiesittely. Ja mulla on YouTube-kanava, mutta mä en viitti linkkaa sitä, koska mun naama näkyy niissä ja mun naama ei saa se näkyy. Hei. Se tulee vielä joku päivä.
Se kun naama on isovanhempi. Ja jos mä pelaan kuvavideoita. Voiko tää riski mennä tappaa? 4-2. Okei. Oha. Ei tossa ei ollut mitään järkeä oikeesti. Käy hakemaan suplelle esiin tuu ketään. Lähdetään päälle vaan. En lähde. Otan. Kyllä mennään tohon suplelle. Tossa on fightti, mutta mä saan tästä aseita. Mä käyn tappaa. Habush. Mikä tää shotgun muuten on? Saanko kyseenalaistaa? Mä en oo ikinä käyttänyt tämmöistä shotgunia tässä pelissä. Jäi. Kyllä haluan paremman shotgunin, en mä usko, että on hyvä. Mä käyn tehdä, kun vetää shotgunia. Mitä? Tässä sanottiin 3 käyttökertaa, mutta tässä tää lataa sairaan kauan, niin ei oo yhtään hyvä oikeesti. Mä käyn vaihtaa. En mä käyttänyt tämmöistä roskashotgunia ikinä. Tuo tekee ihan hyvin damagea, mutta ei kuitenkaan. Ei tommoista settiä. Ai, mutta mä saan tästä täydet HP sitten, kun mä kuolen. No en tiedä, onko shiittaamista, en tiedä. Laittakaa kommentteja, onko shiittaamista. Laittakaa kommentteja, onko shiittaamista edes. Osas pelaa, eikö se on kivi? Se on kiven varjon, niin eiköhän se voisi olla joku pelaaja. Miksi mä kannaan edes näitä ihmisiä? Oho. Tuossa on pelaaja. Toi ei mä oikeesti, mutta se oli puu, mutta se oli niinku puoliksi stormissa. Mikä juttu? Mikä juttu? Joo. Vaihtoon penkille, kun käyttää Poseidonia muun servulla. Päähän. Mullekö tää aare muuten sairaan hullu. Mä en oo ikin käyttänyt. Opetti kannattaa tämmöstä shotgunikin. Ei shotgun kuoraa. Jos löydän, niin otan vaihtoon. Jos nää on huono pelaa, pitäisikö koittaa vetää pikku temppu. No scope. Ai. Ja helppoa. Ei mä kannata alkaa vielä sanoa mitään. Helppoa. Koska oi vitsi. Koska sit se voi olla semmonen juttu, että mä kuolen. Otetaan toista lipu tosta. Lähdetään. Tuossa on suppi, pitäisikö käydä luuttaa täällä, ei tuossa putkassa ole ketään. Ei siinä ollut. Ei mennä yli. Mammutti. Mä jotenkin tykkäisin ottaa mammutin. En mä ota. Vähän pitää kuitenkin snipu. En luuttaa se supli. Ei mä nähnyt. Pakko kattaa. Hei. Mulla on snipu. Mulla on snip. Ai. Jukkaa. Hukkaa. Aikohan mä en saa käydä hiili. Voi vitsi. Mä oon ottanut ton muuta. Tuossa lipu päähän. Ei. Mikä mä oon tuossa lipu päähän oikeesti? Mä oon ollut niin oikeesti. I'm lucky. Ei tilterissä taas. Tää on mun aika mennä puskeen. En ota.
Aha. Ylös. Se meni grab-luokaa turhasti. Se hyppäsi just. Vaan mutta näytti, että mä osunut siihen niin helposti. Mut ei sitten. Kun se ei voinut osua. Se hyppäsi täydellisesti, kun se on se luote sen niinku vieressä. Marshmallow. Takruun, en mä tiedä. Hei, 8 tyyppiä, 10 tappoa. Tämä on tosi hyvin tää peli, vaikka ei tarvinnut shieldia mihinkään. Tuli kohta se tilanne, kun mä joudun jättää tän maailman. Ai, rebootkin on lähtenyt. Tässä on jotenkin kiva voittaa. Nyt tuli lähtö. Ei tullut lähtöä. Toi meni ihan sairaasti toi peli. Mut nähdään seuraavassa pelissä.